Terve tosiaan Suomen koodikoulun puolta. On Jussi Koivisto. On pääpedagogina tai head of pedagogy tässä yrityksessä. Englannin tai kansainvälisellä markkinoilla puhutaan Code School Finlandista tietenkin. Mun vastuutehtävinä on tämmöiset niinku oikeastaan pedagogisen laadun vastaaminen ja näiden oppikirjojen tekeminen, koulutusten suunnittelu ja järjestäminen nimenomaan ohjelmoinnin, robotiikan ja tekoälyn liittyen. Ja alun perin Suomen OPSI oli se, mihin perustettiin kaikki toiminta. Nykyään kansainväliset muidenkin maiden OPSit on se, mitä pääsee ja joutuu tässä tutkimaan. Ja on tämmöisiä erilaisia robotiikan, ohjelmoinnin ja tekoälyoppikirjoja tehnyt, kaikkea semmoisia niin kuin oppimiskokonaisuuksia. Eli niissä on se mun vahvuus ja just tämmöinen monialaisuus, miten niitä käyttäisi työkaluna vaikka ohjelmointia, että se ei olisi pelkkää ohjelmoinnin opiskelua, vaan siinä olisi paljon muutakin. Oli noita polkuja sisältöoppaita, jos ne on tuttuja. Kerron niistäkin vähän ja katsotaan sitä yläkouluopasta hyvin kevyesti. Niin niissä ollut tiimeineni, on ollut tekemässä niitä ihan varhaiskasvatuksessa sinne yläkouluun saakka. Ja sitten mulla on tämmöinen oma projekti, että en olisi vaan puhetta, niin mä myös teen oppimispeliä, eli ohjelmointi ja tämmöiset mediataidot on hyvin vahvasti itsellä omassa elämässä läsnä, eli madness.fi, jos haluaa käydä katsomassa, mistä siinä murtoluku oppimispelistä on kyse kuitenkin, niin se voi olla ehkä tulevaisuuden oppimispeli tai sitten ei. Ainakin taidon näyte. No, kun lähdetään tuohon ohjelmointiin pureutumaan, niin kaikkihan tietää, että OPSissa se on hyvin kevyesti siellä matematiikassa, käsitöissä ja sitten yleisemmin siellä laaja-alaisissa esitettynä. Jos ajatellaan, niin nykyään varsinkin 10 vuotta on pitkä aika, mutta nyt kun ajattelee, niin kyllähän se aika nopeasti on mennyt sieltä 2014, niin kohta ollaan 2024 ja voisi kuvitella, että aletaan taas saamaan OPSista seuraavaa versiota. Niin tätä varten, kun on ajatellut, että 10 vuotta on pitkä aika, niin varsinkin tämmöisille taidoille kuin ohjelmoinnin niin oppiminen, kun just oltiin keksimässä, että miten se kannattaisi ottaa esille, niin piti jo OPSia julkaista, mutta onneksi sitten tämä uudet lukutaidot, mistä nyt puhutaankin, niin tuli tarkentamaan sitä tai laajentamaan sitä käsitystä, että miten niin sitä voisi esimerkiksi kaikissa muissakin oppiaineissakin kuin matematiikassa tai käsitöissä automaation puolella esittää ja ottaa osaksi opetusta. Tosiaan ohjelmointiosaamista puhutaan tänään, niin uudet lukutaidot .fi, siellä on ne sisältöoppaat, mutta aoe.fi sinne tulee tässä varmasti tämänkin vuoden aikana lisää julkaisuja. Esimerkiksi meiltäkin me ollaan julkaisemassa siellä 3 tämmöistä just näitä oppimiskokonaisuuskirjoja. Puhun yhdestä kohta vähän enemmän niistä niin tuonne aoe.fi-sivulle. Jos ei teille ole tuttu, niin siellä on avointa oppimateriaalia muutenkin. Eli nämähän on, monelle saattaa olla jo tuttu, niin se ohjelmoinnin osaamisen alueet, niin ohjelmoinnillinen ajattelu, joka on tämmöistä, että käytetään ohjelmointia, tehdään yleistyksiä ja käytetään loogista ajattelua osana opiskelua muutenkin. Ja sehän kattaa muunkin kuin matematiikan. Esimerkiksi jos lähdetään kuvaamaan yhteyttä, mistä me voidaan tehdä sitä kuva, yleistys. Ja se voidaan tehdä semmoiseen, että on ei-muotoon tosi yksinkertaisen selitykseksi, niin se on sitä ohjelmoinnista ajattelua myös. Ohjeiden antaminen toiselle, ohjeiden vastaanottaminen, käskeminen, tarkkojen ohjeiden tekeminen jollekin muulle, esimerkiksi tietokoneelle tai toiselle ihmiselle, niin hyvin vahvasti sitä, mitä ohjelmoinnin ajattelu on. Tutkivat työskentely ja tuottaminen, tämä avaa sitten paljolti sen monialaisen puolen, eli tarjotaan mahdollisuuksia tehdä yhdessä eri oppiaineissa ohjelmoituja tuotoksia, mediatuotoksia. Ja siellä on tärkeää, että olisi
aikaa tehdä niitä projekteja ja annettaisiin tilaa luovuille. Ja nämä kävelee sillä tavalla käsikädessä, mutta taas ei välttämättä kävele käsikädessä monen opettajan suunnitelmien kanssa, kun koitetaan kahlata niitä kirjoja läpi, niin sitten ei tämmöiselle projektityölle nähdä aikaa, mikä on semmoinen taas mindsetti, mistä ollaan pikkuhiljaa luopumassa kukin omaa tahtia. Ohjelmat ympäristö niissä toimiminen, se on sitten niinku kriittistä lähestymistä teknologiaa kohtaan, että miksi meiltä kerätään dataa ja miten hakukoneet toimii, kun me kirjoitetaan sinne asioita. Varsinkin nyt on tosi tärkeää tämmöinen niinku ymmärtää kriittisesti teknologiaa, varsinkin tämmöisessä ajassa, kun puhutaan propagandasta ja siitä, että mitä kannattaa uskoa ja mitkä on luottavia lähteitä, niin ne liittyy hyvin paljon näihin ohjelmoituihin ympäristöihin ja miten me ollaan niissä. Mietitään toimintalogiikkoja, tarkoitusperää, miksi dataa meistä kerätään ja milloin se on hyväksi ja mitä siinä on haittaa. Siitä se koostuu. Jos katsotaan niitä oppaita, eli on tehty ohjelmointi yläkouluun. Tämä opas, mistä nyt puhun, niin tämä on just noihin ohjelmoinnin osaamisen alueisiin, niihin kolmeen alueeseen. Täällä on kuvattu erilaisia aktiviteetteja, mitkä saattaa suoraan sopia semmoksi aloittelevan opettajan rohkaisemiseksi tai sitten antamaan inspiraatiota, mitä mä voisin tehdä ja ymmärtämään paremmin niitä ohjelmointiosaamisen tavoitteita, mitkä siellä on asetettu. Niin täällä on ihan suoraan harjoituksia. Esimerkiksi tämä ohjelmoinnin ajattelu, ensimmäinen osio. Siellä tehdään näitä yleistyksiä. Me voidaan tehdä yleistys siitä, että miten saadaan voideltua leipä ja syötyä se. Niin. Ota veitsi käteen, ota veitsen voita, ota leipä käteen. Eli tosi juurta jaksaen selitetään. Mutta taas sitten samaa voidaan just tähän yhteyttämiseen, mikä oli aluksi, että jos vettä on, niin valoa on, hiilidioksidia on, tuotetaan happea. Jos joku näistä puuttuu, ei yhteyttämistä. Näin ohjelmointikieli toimii, että se on tosi juurta jaksaen selitetään asioita. Niin kun me tehdään yleistyksiä tämmöistä ilmiöistä esimerkiksi kaavoilla, vuokaavioilla, flowcharteilla, niin se on ohjelmallista ajattelua. Suunnitellaan algoritmeja, harjoitellaan ohjelmointikielten käyttöä, piirretään ohjelmoimalla, harjoitellaan automatiota tämmöisillä yksinkertaisilla peleillä, mitä voidaan tehdä. Musiikki liittyy hyvin vahvasti. Heti kun me tehdään digitaalista musiikkia jollakin tämmöisillä esimerkiksi sumoutuneessa sovelluksilla tai Scratchilla, niin me harjoitellaan sitä, että asiat tapahtuu peräkkäin ja mä voin muokata niitä välisteppejä sieltä minä hetkenä hyvänsä. Ilman, että mun pitää alusta aloittaa nuottien kirjoittaminen esimerkiksi. Tietovisaat on siitä just tästä monialaistamisesta hyvä, että me voidaan ohjelmoida ja ajatella sitä, että ohjelmointi on hirveän matemaattista, mutta me voidaan laittaa siihen muiden aineiden sisältötavoitteita. Jopa tehdä niitä tietovisoja toisillemme, vaikka ruotsin sanakoe olisikin ohjelmoitu pieni tietovisa, jonka joku muu on tehnyt minulle. Niin mikä ettei. Tietoturvaa voidaan lähestyä esimerkiksi koittamalla tehdä mahdollisimman hyviä salasanoja ja vielä semmoinen ohjelma, joka tekee ne salasanat meille. Mutta sitten tämä tutkiva työskentely ja tuottaminen. Siihen liittyen niin voi lähteä ihan tekemään lautapelejä esimerkiksi. Meidän pitää hirveän tarkasti kirjoittaa ohjeet lautapelille ja vielä suunnitella se lautapeli niin, että se toimii niillä ohjeilla, niin se on suoraan sitä, mitä ohjelmointikin on. Voidaan herättää maalauksia eloon, näytän kohta siitä esimerkkejä. Tehdään yhdessä pelejä ylipäätään, kilpaillaan roboteilla. Minecraftissa voidaan tehdä automatisointeja ja näin edelleen. Sitten on tämmöisiä tosi hyviä yleistyökaluja. Tehdään interaktiivisia esitelmiä. Siirrytään PowerPointista vaikka tänne Scratchiin, missä voidaan ohjelmoida joku vaikka atomimalli tai kettu, mistä tässä onkin esimerkit, jos käytte tältä kirjasta katsomassa. Jos mennään vähän pidemmälle, ohjelmoidaan esineitä tunnistava algoritmi, joka kuulostaa hankalalta, mutta ei se olekaan niin hankala. Ja sillä voidaan tehdä ohjelma, joka tunnistaa vaikka eri kasveja.
Toki jos niissä on selvästi eri värit, niin silloin se on mahdollista tehdä tuolla ohjelmointiympäristössä. Mutta sitten kun siirrytään tänne ohjelmoidut ympäristöt ja niissä toimiminen, niin siellä sitten harjoitellaan, miten haetaan tietoa mahdollisimman tehokkaasti esimerkiksi hakukoneilla. Minkälaisia sanoja käytetään. Kun puhutaan markkinoinnista, niin markkinoissa tehdään hakukoneoptimointia. Niin se tarkoittaa sitä, että miten meidät löydettäisiin mahdollisimman helposti sille, että mitä se asiakas haluaa käyttää hakusanoina. Niin vähän sama asia. Kuinka taitava sä oot käyttämään hakukonetta, jos sä haluat löytää sen tiedon. Se on vaan vähän niin kuin toisin päin sitten. Kone vastaa ihminen. Tässä on esimerkiksi harjoitus siitä, että koetapa tehdä semmoista kirjoitusta, jota ihminen ymmärtää, mutta esimerkiksi tuommoinen Google Lens ei ymmärrä. Niin siinä päästään äidinkielen ja kirjoitustaidon ja teknologian ääreen. Ja sitten tämmöistä tietenkin video juuri sinulle, eli mietitään, että miten vaikka videopalvelut ottaa meistä tietoa ja koittaa suunnata meille mahdollisimman hyvää sisältöä tai meille sopivaa sisältöä. Mutta siellä on tosiaan 30 esimerkkiä tuolla yläkouluoppaassa, niin ne on tosi käyttökelpoisia ja semmoisia, mistä on hyvä lähteä ja saa inspiraatiota, mitä voidaan tehdä. Mutta muita esimerkkejä monialaisuudesta ja integroinnista eri oppiaineisiin ja koulun arkeen, niin tämä on erinomainen esimerkki, jossa toteutuu uudet lukutaidot todella kattavasti. Eli tehdään oppimispeli nuoremmille oppilaille. Ajatellaan, että 9-luokkalaiset tekee oppimispelin jossain valitussa ohjelmointiympäristössä nuoremmille oppilaille. Esimerkiksi vaikka ruotsin kieli, jakolaskut, lajin tunnistus. Ja me ollaan julkaisemassa sinne AOE:hen tänä vuonna tuonne peliteko- ja tuotekehityskirja, mikä on 18-24 oppitunnin projekti, missä harjoitellaan myös tämmöistä niin kuin design-ajattelua, että miten tehdä jollekin jotakin. Miten mä kerään sitä tietoa, miten sitä testautetaan ja mitä mä teen sillä tiedolla ja miten mä parantelen sitä mun peliä. Ja siellä tietenkin harjoitellaan ohjelmointiympäristön käyttöä. Näin. Interaktiivista taidetta. Näytän tässä nyt sen maalauksen, mistä oli esimerkki tuolla sisältöoppaassa. Eli tässä on kyse, että on vesiverimaalaustausta, josta on otettu kuvaa tai skannattu, laitettu tänne ohjelmointiympäristöön. Tehty, maalattu myös perhonen, joka on rajattu tarkasti ja siitä on tehty kaksi versiota, että saadaan räpyttelyanimaatio tehty. Ja sitten se on ohjelmoitu, että kun mä hiirellä liikuttelen, niin se seuraa tätä mun hiiren osoitinta. Ja näyttää hienolta ja haastavalta, mutta ohjelmointia siinä on varsinaisesti muutama rivikoodia, joka on hyvinkin tuota alakouluohjelmointi osaamisella voisi ajatella, että jos on mitään tehnyt alakoulussa, niin osaa myös tehdä tämmöisen yläkoulussa sitten. Eli tässä jo yhdistyy se, että digitaalinen ihan fyysinen vesiverimaalaus, digitaalinen manipulointi, pitää manipuloida tämä perhosta kaksi versiota. Sitten ohjelmointi ylipäätään. Eli voidaan yhdistellä oppiaineita hyvinkin. Sitten tämmöinen edistyneempi versio samasta. Tähän mun pitää ottaa kamera kiinni, niin mä voin näyttää tämän. Näin. Tässä on kyse, että ei olekaan enää perhonen, vaan digitaalisesti piirretty tämmöinen mehiläinen. Ja tässä on vähän enemmän koodia. Mutta tässä on kyse siitä, että täällä on yksi tämmöinen hahmo, jota on kloonattu ja se reagoi, jos näette tuonne, niin se jää tähän mun keltaiseen kynään kiinni, koska sille on sanottu, että jos keltaista, niin pysähdy. Sitten jos mä heilutan tätä, niin jatkaa matkaa. Niin tässä nyt sitten yhdistyy jo samat asiat kuin äsken, mutta digitaalista piirtämistä tehdään. Täällä on astelukuja, täällä on koordinaatistoa, eli monen oppiaineiden sisältöä, matematiikkaa, kuvataidetta, digitaalista kompetenssia ylipäätään, kun mietitään, että kaikki tapahtuu XY-koordinaatista, kun puhutaan näyttöjen
näytöistä. Niin tämäkin näyttää haastavalta ja hienolta ja näin, mutta sitten kun tämmöiseen tutustuu, niin opettaja voi inspiroitua siitä, että miten mä voisin käyttää tätä ajatusta omassa oppiaineessa ja tehdä oppimiskokonaisuuksia, jotka on merkityksellisiä ja joissa on yhdistetty monta oppiainetta. Noin, kamera päälle. Sitten jos mennään matematiikkaan, niin me voidaan tehdä ohjelmoinnilla luovaa matematiikkaa. Tässä on kyse tämmöisestä leikkimielisestä työelämään kontekstiin ja yrittäjyyteen viittaavasta projektista, missä nämä ohjelmointitehtävät oli tämmöisiä sähköposteja ikään kuin. Eli joku Jouni laittoi sulle sähköpostia ja siellä oli tehtävä, johon sun piti vastata. Ei niissä oikeasti ollut sähköposteja, vaan että on vain kuva ja oppilaiden pitää ratkaista se. Niin tässä pitää tehdä onnennumero, joka on alle 100 ja se perustuu kengän kokoon, ikään, nimeen ja päivämäärään. Eli sun pitää käyttää dataa ja luoda niistä luku, joka on alle 100. Niin se on tosi luova matemaattinen ongelmanratkaisutehtävä. Sitten on tämmöinen, nyt on ihan tämän vuoden aikana tehty tämmöistä robotiikkaprojektia tuonne Kymen kanssa, niin Puutjärven koulussa Pyhtäällä, niin siellä tosiaan niin lähestyttiin robotiikkaa sillä tavalla, kun sitä toivoisi lähestyttävää. Eli otetaan niitä kamppeita sieltä tuota robotiikkalaatikosta ja lähdetään kokeilemaan eri juttuja, eikä vaan katsota ohjeita, että miten tämä rakennetaan, tämä valmis robotti. Ja sitten se aina annetaan vaan seuraavalle se valmis robotti, kunnes ne pistetään eteenpäin ne laitteet. Vaan hyvin silleen tutkivasti ja luovasti. Mä laitan näistä linkit myös tuonne chattiin. Mulla on tässä tuommoinen meidän luovaa ohjelmointia yläkouluun artikkeli. Sitten on tuo Pyhtään Yle Areena äänite, yläkoulusisältöopas ja ihan uudetlukutaidot.fi linkki tässä. Niin mä laitan